Ei tuu. Mihin se meni? Mihin meni? Mihin meni? Oho. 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 Kaikki 4. Kaikki 4. Ai, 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 ai. No niu, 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 niu. Niu, niu. Toinen nenne, se syöpset. No moi, näin. No häp, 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 häp. Ei, se on Matti ja suutti. Höperö, höperö. Pikiinikaat. Pikiinikaat. No nyt en kiusaa. En kiusaa enää. No Jano tuli, kun piti viuskuttaa. No ei. Suuta kuivaa, kun piti viuskuttaa. No niin, kukas rupesi leikkimään? Minkäs löysit? Minkä löysit? Minkä löysit? Nallen syö, ei kun mikä papukaijako se on. On ne nättiä, lapset on nättiä. Lapset on nättiä, ne koiran lapsia tai ihmisen lapsia.